niin, what's up ihmiset, hyvät. Lähdetään kokeilemaan, miten niskan takaa pystypunnerus liikkuu näin pitkästä aikaa. Ja tehdään tämä liike istuen. 7 sarjaa. Ja toistot. Otetaan kaseja. 8-4 välillä. Muutamat 8 lämpärit ja sitten katsotaan, jos kuorma alkaa painaa, niin sitten tarvitaan ottaa sellaisia 4. Jepoi. Alkaa painaa. Pitää varmaan siirtyä 4. Lähtöpaino oli, sanotaan, että niin kuin yhdellä videolla sanoin, että toi tanko on varmaan se 20 kiloa. Niin lähtöpaino 60 kiloa. Sitten sen jälkeen nostettiin paino 80. Sitten sen jälkeen 90. Ja nyt paino on 100. Ja täällä pitäisi ottaa 4. Ja jos niitä 4 ei yksinkertaisesti tule, niin sitten me otetaan satana vaikka pari pakko 2 tai sitten 1. Joo. Periksi ei anneta satana. Thank you.
se on sitten viimeinen. Joutuu ottaa ykkösen tuolla äskeisellä. On sen verran raskas. Pidetään vähän pidempi breikki ja katsotaan, jos toi tuolta nousis. Joo. Nousihan se, miten puhtaasti. Tästä se oli paino. Me otettiin niin kuin 90. Se 8 asti. Sitten me tehtiin sen jälkeen satasella. Se oli neljäs sarja. Se otettiin nelonen. Sitten otettiin 110. Nelonen. Sitten otettiin sadella 20 ykkönen ja sadella 30 oli ykkönen. Tarkistetaan vielä 20, 40, 60, 70, 80, 100, 10, 20, joo, 30, 130. Kyllä aletaan lähenee meikäläisen niitä painolukemia, kun joskus on laitettu niskan takaa 140 vai 145, oliks mun ykkösen. Se taisi tulla pakottaa. En muista. Mut joo. Tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Nyt vielä te tykkäsitte. Nyt oppe tollasii heikkeletteen. Ottakaa kanava tilauksia, jos se ei ole. Painakaa notificationit päälle, niin että missä on mitään uusia videoklippejä, jos haluatte, että kello klingittää teille ja ilmoittelee teille. Ja tästä on hyvä jatkaa. Kannattaa tehdä tosi olkapäitä kasvattava liike. Olen tehnyt vuosia. Ja jos joku nyt sanoo, että tästä vielä niskajumiin. Laita penkin asento niin, että sä et pakota sitä liikettä sillä niskalla, niin se niska ei mene jumiin. Kaikki kohtuudella. Ja se, että jos sä joudut oikeasti puristella ja pynnistellä oikeasti ihan helvetin isolla romuilla, niin kuin että se ei oikeasti tuu kunnolla siellä, niin ihan varmasti menee niska jumiin. Järkipäässä kumminkin, eikö se? Ei mitään muuta, kun siellä ei ole alkeita. Peace everyone, pitäkää lippu korkealla, millä poskiin sana, rakkautta teille kaikille. Yes.